mitataan auton akun jännite yleismittarilla ilman, että auto on käynnissä ja silloin kun se on käynnissä. Yleismittarilla tuota valitaan tasajännitealue, missä on V, eli voltit, ja mitta-alueeksi tuo 20 löytyy varmasti aika monesta yleismittarista. Eli se näyttää 20 volttiin asti jännitteen. Mittajohot, tuolla on COM, sinne toinen johto, ja tuolla on V, niin kuin voltit, siinä on ohmialueet yleensä ja diodi ja mitä siinä voi olla muutakin. Ja siihen pannaan toinen mittajohto. Ei sitten muuta kuin akkuun kiinni johot ja sillä, että kumpi on kumpaa, niin ei ole väliä. Se vaan näyttää sen napasuuden, että tuonne tulee miinusmerkki, jos se on niin sanotusti väärinpäin. 12,4 volttia. Se on niinku puolittain varautunut tuo akku. Se ei ole ihan täys. Jos olisi ihan täys, niin se olisi aika lähelle 12,8. Tyhjä olisi lähempänä 12. Ja jopa jos on ihan pilalla se akku tai tyhjä, niin se on altakin 12. Eli tuo akku todennäköisesti alkaa olla viimeisiä vetenemässä. Annanpa sitten auto käyntiin. Nähtiin, että se jännite nousi 14,4 volttia, eli se lataa ihan oikein 14,2 tai 14,2 päälle jotain, niin laturi on silloin ihan ok.